Oikein paljon tervetuloa myös mun puolesta tänne Ilmastokahvilaan tänään. Mun nimi on tosiaan Sipilä Jenni ja toimin markkinoinnin apulaisprofessorina ja Suomen Akatemian tutkijatohtorina tuossa meidän kauppakorkeakoulussa eli LPM:ssä. Ja tänään kerron sitten teille mun omasta tutkimuksesta, joka liittyy kestävään kuluttamiseen, eli juurikin tähän samaiseen teemaan, johon edellinen esitys itse asiassa loppuu. Ja nyt jos ajatellaan niin kuin tätä meidän aikaa, niin mehän eletään hyvin kulutuskeskeistä aikakautta. Eli meidän niin kuin koko identiteetti ja elämäntyyli on jollain lailla kietoutunut sen kuluttamisen ympärille. Ja esimerkiksi niin kuin monet käyttää brändejä oman niin kuin identiteetin jatkeina ja näin poispäin. Eli se kuluttaminen on niin kuin hyvin keskeistä meidän nykypäivän yhteiskunnassa. Mutta sitten samaan aikaan niin tämä meidän niinku nykyinen kulutustahti, varsinkin täällä vauraissa länsimaissa, niin kontribuoi tähän ilmastokriisiin, joka on tällä hetkellä aika akuutissa tilanteessa, niin kuin me kaikki varmasti tiedetään jo. Eli tieteilijät on tehnyt erilaisia vetoomuksia meihin kaikkiin, että nyt on korkea aika muuttaa sitä omaa kuluttamiskäyttäytymistä. Ja tavallaan ei pelkästään se, että se ylikuluttaminen, mihin me ollaan totuttu, niin että se olisi huono asia niin kuin ilmastolle, mutta tutkimukset myös aika yksiselitteisesti on tullut siihen lopputulokseen, että tietyn pisteen jälkeen niin semmoinen niin kuin ekstra vauraus, ekstra tulot, ekstra kuluttaminen ei itse asiassa tee meitä edes sen onnellisemmaksi. Eli tavallaan meidän tämänhetkinen kulutuskäyttäytyminen esimerkiksi Suomen kaltaisissa maissa, niin paitsi että se on ilmastolle tuhoisaa, niin se ei välttämättä edes lisää meidän omaa hyvinvointia ja onnellisuutta hirveän tehokkaasti. Ja näissä syistä onkin ehkä aiheellista nyt kysyä, että miten tätä kuluttamista voisi ajatella uudestaan niin, että se olisi kestävämpää sekä meidän itsemme että myös sitten ympäristön ja ilmaston kannalta. Ja tätäpä hyvin tutkin itse ja tuon teille muutamia ajatuksia siitä, että mitä se kestävä kuluttaminen voisi oikeastaan tarkoittaa. Eli ihan ensimmäisenä viittaan Catherine Whiteen, joka on yksi maailman tämän hetken niin kuin kuuluisimmista ja ansioituneimmista kestävän kuluttamisen tutkijoista. Ja hän kollegoineen määrittelee kestävän kuluttamisen niin, että se johtaa vähentyneisiin ympäristövaikutuksiin ja myöskin hän ottaa tämän elinkaariajatuksen siihen mukaan. Eli meidän pitäisi niin kuin kuluttamisessa ajatella kestävyyttä ihan sieltä, niin kuin ei pelkästään se, että mitä hankitaan, vaan myös esimerkiksi, että miten me hankkiudutaan eroon tuotteista. Niin se on tavallaan se koko elinkaari, jota tarkastellaan kestävässä kuluttamisessa. Eli joitain esimerkkejä voi olla just tämä vapaaehtoinen kuluttamisen vähentäminen, toki se, että valitaan niitä vihreitä vaihtoehtoja, mutta sitten myös se, että kierrätetään, lahjoitetaan ja näin poispäin, sitten kun on aika hankkiutua tuotteista eroon. No itse myöskin, toki tänään ollaan ilmastokahvilassa ja fokus on hyvin paljon siellä ympäristökysymyksissä, mutta halusin myöskin tuoda sen esiin, että kestävyyshän on niin kuin hyvin laaja teema ja se käsittää myös muuta kuin sen ympäristökestävyyden. Eli myöskin kestävässä kuluttamisessa niin me ollaan niin kuin sosiaalisesti kestäviä, me pyritään tekemään eettisiä valintoja ja se on myös keskeinen osa sitä kestävää kehitystä, mutta tänään toki keskitytään nyt siihen ilmastoon ennen kaikkea täällä. No, mitä nyt sitten huomataan markkinoilla? Niin siellähän on yhä enemmän tarjolla kaikenlaista kestäväksi brändättyä tai ihan aidostikin kestävää tuotetta ja palvelua. Eli on paljon täysin uusia bisnesmalleja. Esimerkiksi Stockmannilla on nyt tämä ReLove, eli he on tuonut sinne myymälöihin ihan tämän second hand kirppistoiminnan. Sitten on näitä nollamökkejä, joita voi ostaa itselle tai niin kuin, myös majoittautua niissä. Eli niin kuin turismiin on tuotu tämä päästöttömyys. On vihreitä tuotteita, on erilaisia applikaatioita, niin kuin vaikka tämä Rescue Club, joka pyrkii ruokahävikin vähentämiseen. Eli tätä niin kuin tulee tätä tämmöistä kestävää vaihtoehtoa yhä enemmän tarjolle. Ja mikä tässä on kiinnostavaa, niin kysyntähän on edelleen varsin rajoittunutta.
Eli tämä on semmoinen asia, joka tulee jatkuvasti esimerkiksi aineistossa, kuluttaja-aineistossa esiin, että kuluttajat, jos niiltä kysytään, että haluatko ne tehdä kestävämpiä valintoja tai onko kestävyys tärkeä asia, niin he sanoo, että kyllä, lähes poikkeuksetta tai ainakin valtaosa. Mutta sitten kun me saadaan aineistoa oikeasta kuluttamiskäyttäytymisestä, niin itse asiassa kestävät valinnat on todella niin kuin vielä pieni osuus siitä kuluttamisesta. Eli puhutaan tämmöisestä asenteiden ja käyttäytymisen kuilusta, joka on itse asiassa meidän kestävyystutkijoiden tämmöinen, niin kuin, no ei nyt murheen kryyni, mutta semmoinen, joka täytyy aina ottaa huomioon. Eli se, että mitä me kuluttajina sanotaan ja tehdään, niin on hyvin usein kaksi eri asiaa. Ja miksi näin? Eli mikä siinä sitten on, että tavallaan se niin kuin positiivinen asenne ja ajatus ei siirry sinne käyttäytymisen tasolle? Niin sitähän me hyvinkin pähkäillään tutkijat. Ja tässä on muutamia syitä, mistä se voisi johtua. Eli ensinnäkin se, että kuinka vahvoja ne asenteet alun perin on ollut. Että totta kai sehän on selvää, että jos on vähän semmoinen fiilis, että no ehkä kestävyys on hyvä asia, mutta ei kuitenkaan kauhean vahva asenne siihen suuntaan, niin totta kai sitten se ei siirry käyttäytymiseen. Mutta sitten on myös tämmöisiä asioita kuin, että millaiset resurssit sulla on. Eli esimerkiksi siinä tilanteessa, jos kestävä vaihtoehto on kalliimpi, niin sehän on selvää, että voi tulla esimerkiksi niin kuin rahalliset resurssit vastaan. Yksilön ominaisuudet vaikuttaa tosi paljon. Näistä haluaisin ehkä nostaa esiin esimerkiksi sellaisen käsitteen, että se vaikuttaa tosi paljon meidän valintoihin, että uskotaanko me, että meidän omilla valinnoilla on itse asiassa kestävyyden kannalta mitään merkitystä. Ja tässä on yksilöiden välillä todella paljon eroja, jotka itse asiassa sitten selittää tosi paljon asenne-käyttäytymiskäppiä. Toki myös tuotteen ja palvelun ominaisuudet vaikuttaa, eli hyvin harvoin se riittää, että tuote on kestävä, jos se on kalliimpi, tai jos sen valikoima on huonompi, tai jos se on huonolaatuisempi. Eli yleensä sitten, jos lähdetään tekemään trade-offeja, niin se keikahtaa aika herkästi sitten sinne niin kuin edullisempaan tai paremman makuiseen vaihtoehtoon sitten se valinta. Ja sitten on myös nämä niin kuin normatiiviset asiat, jotka itse asiassa vaikuttaa meidän käyttäytymiseen todella paljon. Eli esimerkiksi se, että jos olet perheessä, jossa muut perheenjäsenet vähän naureskelee sulle, että tuommoinen ituhippi, niin totta kai siinä tulee sitten tiettyjä ristiriitoja. Mutta myöskin tämä, että ihan siis meidän identiteetin tasolla todella kiinnostava artikkeli julkaistiin vähän aikaa sitten, jossa havaittiin, että semmoiset oikein maskuliiniset miehet ei niin kuin halua kuluttaa kestävästi, koska kestävyys koetaan niin kuin feminiinisenä asiana, jolloin se synnyttää identiteettiristiriitaa. Eli niin kuin ihan tällaisia todella niin kuin syviä identiteettiongelmia voi olla siellä taustalla. Ja sitten myöskin tämä, että mehän ollaan kuluttajina aivan älyttömän hyviä rationalisoimaan. Eli se, että jos tehdään niin, päätetään vaikka nyt lentää Taimaan sen jouluksi, niin sieltähän lähtee se myllykäynti, että no eihän tämä nyt, jos kerran vuodessa, että moni lentää paljon useammin ja eihän tämä nyt ole ja niin kuin näin. Niin toi on itse asiassa semmoinen asia, jossa me ollaan tosi taitavia ja joka myöskin niin kuin aika paljon selittää sitä, että minkä takia tuolla on toi käppi asenteiden ja käyttäytymisen välillä. No. Mitä voidaan tehdä? Eli tässä oli niinku niitä ongelmia, jotka selittää sitä, että miksi ehkä me ei olla niin kestäviä kuin me voitaisiin olla. Mutta mitä sitten voitaisiin tehdä, jotta tämä asia muuttuu? Se on se toinen asia, mitä tutkitaan tosi paljon meidän kestävyystutkijoiden keskuudessa. Niin se, että kun puhuin, että sosiaaliset asiat vaikuttaa, eli sosiaalinen paine vaikuttaa negatiivisesti, niin se vaikuttaa myös positiivisesti. Esimerkiksi vanhempien esimerkki periytyy todella paljon lapsille. Eli meillä itse asiassa aikuisina on suuri vastuu siitä, että millaista esimerkkiä me näytetään kuluttamisesta, kierrättämisestä ja näin poispäin, koska se ihan oikeasti siirtyy. Ja samoin se, että millaista esikuvaa me annetaan työyhteisöissä esimiehinä tai meidän muille ystäville, lähipiirille, niin sen kautta voidaan jokainen vaikuttaa. No sitten on tämä tapojen muutos, eli useinhan me ollaan kuluttajina hyvin tapaohjautuneita,
Ja tuota, se, että tapojen muutos on tosi vaikeaa, mutta sitten kun ne on muuttunut kestävämpään suuntaan, niin sitten ne yleensä myös pysyy. Ja on joitain asioita, mitkä olisi mun mielestä niin kuin helppoja muuttaa, mutta ei ehkä ole vielä muutettu. Eli esimerkiksi se, että oletusvaihtoehdothan vaikuttaa meidän käyttäytymiseen tosi paljon. Vaikka ihan yksinkertaisuudessaan se, että tuolla meidän ruokalassa olisi se kasvisruoka heti siinä ekana hollilla, että se olisi niin kuin se oletusvaihtoehto, niin lisäisi itse asiassa sen kasvisruoan syöntiä tosi paljon. Tästä on tehty tutkimuksia, mutta kuitenkin sitten usein niin kuin se liha on edelleen se oletus monessa paikassa. Eli ihan tämmöisillä yksinkertaisilla asioilla voitaisiin jo vaikuttaa. No sitten oli toki nämä identiteettiin liittyvät asiat. Se, että milleen viestitään millekin kuluttajaryhmälle. Esimerkiksi meidän omat tutkimukset on osoittanut, että tämmöiselle niin kuin henkilölle, joka ei ole lähtökohtaisesti kauhean kiinnostunut kestävyydestä, niin ei välttämättä toimikaan sitten semmoinen viestintä, että hei, että nyt tässä parannetaan maailmaa ja näin poispäin, vaan niin kuin, että lähdettäisiin niin kuin perustelemaan muilla syillä, että miksi se kestävä valinta on paras, vaikka sitten sillä, että pitkässä juoksussa se tulee halvemmaksi ostaa LED-lamppu tai mitä hyvänsä. Toki sitten tunteet ja ajatukset on ne, mihin voidaan vedota. Ja tässä mä sanoisin, että niin kuin pelkkä syyllistäminen tutkimusten valossa ei ehkä ole se oikea tie, vaan pikemminkin se, että lähdetään hyvin konkreettisesti kertomaan, että mitä sä voit tehdä asian eteen. Myöskin herätetään hyvin fiiliksiä onnistumisesta. Se on todella tärkeää. Sitä kautta niin kuin lähdetään purkamaan sitä asiaa, eikä vaan niin, että hei, miksi et sä ole kestävä. Ja sitten toki tämä konkretia. Ja tämä on itse asiassa mun mielestä myös semmoinen, missä niinku on vielä paljon tehtävää. Eli kuluttajina, niin jotta me motivoidutaan tekemään kestäviä valintoja, niin on erittäin tärkeää, että me ymmärretään, että mikä on se kestävä vaihtoehto. Ja sehän ei ole yksinkertaista. Ja sitten myöskin se, että jos me valitaan kestävä vaihtoehto, niin mitä tarkalleen ottaen se tarkoittaa ympäristölle? Mitä ihan oikeasti konkreettisesti me niinku tehdään silloin ympäristön hyväksi? Eli tämmöinen niin kuin viherpesu, niin sitä valitettavasti mun mielestä on vielä liikaa. Ja sen takia kuluttajat on niin kuin hyvin skeptisiä ja ne ei niin kuin oikein tiedä, että mitä niiden pitää tehdä ja mitä se niin kuin hyödyttää. Tässä oli itse asiassa mun ajatukset tästä aiheesta. Kiitos tosi paljon teille, kun olitte täällä mukana. Ottakaa seurantaan Twitterissä ja LinkedInissä, jos haluatte lukea mun twiittejä ja uutisia kestävästä kuluttamisesta. Kiitos tosi paljon.